Hey beauties, welcome back to the channel. Good morning, good afternoon, good night, and a happy Father's Day to all my men in the house. Guys, today is your day and I hope you guys had so much fun, okay? Rockstars, today we are going to be diving right into this unique Finnish show. I'm going to be watching this firsthand with you guys, okay? And the title of this show is The Finnish School Lunch Program. Without further ado, let's jump right in, guys. Oh. I think this is a model for Canada. A model for Canada indeed. Yes, it is. Suomalaisessa koulussa tarjotaan joka päivä lämmin ateria. Eli Suomen laki sanoo, että koulupäivän aikana oppilaalla on oikeus tarkoituksenmukaisesti järjestettyyn, täysipainoiseen, ohjattuun ja maksuttomaan ruokaan ja ruokailuun. Ja se ruoka valmistetaan joko koulussa tai sitten se jaetaan koulussa. Eli saman kunnankin alueella se valmistaminen voi olla hyvinkin erilaista. Eli jos kunnissa on vaikka pieniä kouluja, jonne matkat on pitkät, niin silloin on järkevää, että siellä on oma keittiö, jossa se ruoka valmistetaan alusta saakka. Ja sitten on taas isompia yksiköitä. Oh my god, can you see this yummy food? Niin silloin on tarkoituksenmukaista, että siellä osa right, tulee isosta keittiöstä ja jaetaan. This is freshly made. Tänä päivänä on aika tavallista, että kouluissa on erilliset kouluravintolat tai kouluruokalat, johon sitten tullaan oppituntien väleissä erillisellä ruokatunnilla syömään. Näiden hyvä puoli on se, että se koko ruokailu voidaan kokonaisuudessa järjestää siinä yksittäisessä paikassa ja selkeästi erotetaan se koulun oppimistyö ja sitten se ruokailu erikseen. Wow. Mutta on myöskin kouluja, pieniä kouluja, joissa ruokailu tapahtuu ihan luokkatiloissa. Wow. Keittiöt on varustettu todella hyvin, jos it's ruoka like valmistetaan like itse. Sieltä löytyy uunit ja siellä löytyy esikäsittelyyn laitteistot ja myöskin tilat suunnitellaan niin, että ne on niin kuin työntekijälle ergonomisesti mielekkäitä. Ja sitten jos sitä ruokaa on siirreltävä sieltä valmistuskeittiöstä sinne varsinaiseen jakelupisteeseen, niin sitten tietysti on kehitetty sen tyyppisiä astioita ja kuljetuskalustoa, jotka joko pitää ruoan kylmänä tai sitten lämpimänä. Eli tähän ruoan kuljetukseen liittyvä kokonaisuus on todella tärkeää. Siihen liittyy paljon erilaisia hygieniavaatimuksia ja myöskin lämpötilavaatimuksia. Suomalainen kouluruoka täyttää aina terveellisen aterian kriteerit. Oh meillä on my God, Suomessa this is kansallinen ravitsemusneuvottelukunta, joka laatii kansalliset ravitsemussuositukset. Ja näillä kansallisilla suosituksilla on jo vuosikymmenien perinteet. Eli terveellinen ateria on aina kaiken ateriasuunnittelun lähtökohta. Oh my God, sillä aterialla this is my tarjotaan veggie. Yleensä sekaruokavaihtoehto. Ja sitten suositeltavaa on, että sekaruokavalion rinnalla on tarjolla myöskin kasvisvaihtoehto. Ja sitten jos on ihan jotain eettisiä uskontoihin liittyviä ruokarajoitteita, niin nämäkin otetaan huomioon. Ja jos oppilaalla on terveyteen liittyviä ruokavaliorajoitteita, niin ne otetaan myöskin huomioon. Ja sitten usein tämä ruoka tarjoillaan eri paikoista. Esimerkiksi suoraan voidaan antaa se keittiöstä. Kun oppilas saa mahdollisuuden valita itse, niin olemme huomanneet, että myöskin silloin varmistetaan se, että kaikki oppilaat myöskin syövät päivittäin sen tarjotun aterian. Esiopetuksessa, perusopetuksessa ja toisen asteen koulutuksessa tämä tarjottu ateria on aina oppilaalle, lapselle, opiskelijalle maksuton. Eli se käytännössä rahoitetaan julkisesti, julkisella varoilla, kunnan varoista ja valtion varoista. Kouluruokailu on kokonaisuus. Kysymys on ylipäätään koko koulupäivän rakenteesta, että miten koulutyöpäivä, miten se lukujärjestys tehdään ja miten se päivä rytmitetään mielekkäästi niin, että siellä on riittävästi taukoja. Why won't people come to school? Why hyvä jaksotus niille työjaksoille ja sitten niin, että myöskin well. Se energiatasapaino Guys, ylläpidetään so oppilailla. Toinen osa on se, että ateria ja kaikki mitä koulussa tapahtuu on myöskin oppimista totally varten. Eli siinä yhteydessä myöskin oppii exactly. siitä ateriasta
yhdessä syömisestä together, ja ylipäätään siitä, well. Mitä on suomalainen ruokakulttuuri ja miten rakentuu kestävä arkityöpäivä. Ruokailu on osa semmoista kestävää okay. ruokakulttuuria. Ja silloin on myöskin pohdittavaa, että mitä ruokaa tarjotaan, miten tuotettua ruokaa tarjotaan. Ja me olemme luoneet erilaisia kestävän ruokavalion kriteereitä ja suosituksia. On tärkeää myöskin, että mistä ruoka-aineesta ja miten hankituista ja miten tuotetuista ruoka-aineista se ruoka koostuu. Ja tässä paikalliset päätökset on merkittäviä. Korostuneessa asemassa juuri tänä päivänä on kasvikset, hedelmät ja marjat. Ja myöskin niiden tuotantotapaan keskitytään, eli luonnonmukainen tuotantotapa on sellainen, jota tuetaan erityisesti. Se, miten se on tuotettu, minkälaisia ruoka-aineita sen aterian valmistuksessa käytetään, ovat asioita, joita nuoret exactly. kysyvät ja joskus myöskin kyseenalaistavat. Ja siksi se tarjonta koko ajan kehittyy yhä kestävämpään suuntaan myöskin käytännössä. Wow, this is a good one, guys. This is definitely something that most countries need to do. Like, can you imagine? They are indirectly teaching people about Finnish food. Even though they are Finns, many people don't really know the food culture, right? And some people also don't get to eat as healthy as this. So coming to school alone will help them, you know, get those nutrients that they might not get at home, right? And for the fact that they said they also feed their family members, God, that is something that I'm still shocked, you know, because I know, you know, feeding your pupils, yes, you can find that in some countries, some westernized countries, but feeding the family member of that student doesn't mean you feed the family member when they come visiting, or you give the pupil food to take back home to the family members. Like, how exactly is this done? I'm really curious to know. Guys, this is super educative and interesting. I felt like, you know, eating most of those foods, they appeared so sumptuous and yummy. Wow, especially when the guy was, you know, picking his food with a fork. I felt like I was the one having the food. I love the way they tend to, you know, imbibe Finnish cultural food into daily activities in schools. That is something most people need to do, right? Because this is indirectly teaching people about their culture. Food is also part of the culture, isn't it? So that is something so, so fantastic to hear and watch. My friends in the house, this is honestly mind-blowing to me. Seriously, like, I give you guys a thumbs up. It is sincerely a unique one, guys. What do you think about this in the comment section? Let me know your thoughts in the comment section. Don't forget to give me a thumbs up, share this beautiful video to your wonderful family and friends, and also, most importantly, subscribe to the channel if this is your first time passing my channel. So we'll see you in our next video. Bye!